Tervetuloa Kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training -kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalioon sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi Kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään Kehorakennuskoulun puolella. Alrighty. Arvoisa yleisö, tänään meillä on vieraana 2023 vuoden overall-voittaja, Voima on -nimimerkkinen Mika Nikkinen. Oliko se Nikkinen eikä Nikkonen? No ihan kumpi vaan käy. No, kun molemmat käy. No niin, paljon on tapahtunut siitä, kun me viimeksi höpöteltiin nauhalle. Ja tämähän nyt kruunasi tämä viime viikon loppu, että teikäläinen voitti ei pelkästään raskaan saada Suomen mestaruuden, vaan myöskin overall-voiton. Ja mun mielestä täysin ansaitusti. Mä vähän jännitin siinä, että meneekö se nyt sulle vai ei, mutta kun katsoi tarkemmin kuvia, niin se oli kyllä ihan niin kuin selkeä voitto kyllä. Joo, kyllä minä vähän kattelin, kun Sinkkilän Teron perässä lähi sinne overall, että miten hän käy. Jalat näytti tosi hyvältä Terolla ja niin päin pois. Mutta kyllä noita kuvia, kun katsoi jälkeenpäin, niin oli siinä esimerkiksi selässä ja niin päin pois niin kuin lihasmassa niin järkyttävä ero, että oli se niin kuin ainakin omasta mielestä niin kuin täysin selvä juttu. Joo, kun se on kumminkin, me mennään kuitenkin katsomaan lihasshowta, niin se lihaksen määrä, niin sillä on tosi iso vaikutus. Toki olisi siinä ollut Arturikin sun vieressä, mutta sitten taas vähän taas pehmeä, että siinä taas sä pesit sillä kireydellä ja erottuvuudella niin paljon sitten Arturia, että Joo, kyllä sillä mitä olikaan 6 vai 7 pistettä taisi olla eroa pistekortissa, että sinänsä suht selvä, mutta oli tosiaan Arturilla on kokoa enemmän ja niin päin pois, mutta itsellä oli melko niin kuin tasainen se fysiikka ja ehkä piirun verran kireempi, niin sitä nyt tänä vuonna ainakin onneksi arvostettiin sitten enemmän. Ja kokonaisvaltainen paketti. Sä tulit kokonaisvaltaisen paketin. Sä olet kasvanut etenkin viime vuodesta, sä olit kunnossa ja se balanssi ja kaikki, se vaan mätsäsi tosi hyvin. Ja me juhlittiin tai siis hurrattiin sun puolesta, kun katsottiin striimiä. Me oltiin, että kyllä se varmasti menee sulle, tiedät sä. Me oltiin tosi onnellisia siinä tilanteessa pelkästään, kun me katsottiin sitä yleisöstä, kun tavallaan fanitettiin sua voittoon. Mutta miltä se sitten tuntui? No kyllähän se hyvältä tuntui, mutta onhan sitä aikaisempina vuosinakin lähtenyt niin kuin aina voittamaan, mutta tänä vuonna oli niin kuin sellainen tosi, tosi varma fiilis, kun katsoi lainappia niitä nimiä ja etenkin punnituksessa käytiin ja totta kai kävin vakoilemassa punnituskuvat punnituksen jälkeen Mikeen ottamat, niin kyllä minä niistä kuvista viimeistään näin, että kyllä minä vien sinne mestaruuden kotiin. Ja oikeastaan taisin arvata jopa top 5 laittoin punnituskuvien perusteella oikeaan järjestykseen silloin edellisiltana. Niin,
Ainahan se muuttuu radikaalisti vielä viimeisenä yönäkin se kondis, mutta sitten itsellä tosiaan kuivi vielä varmaan 2-2,5 kiloa niin kuin edellisaamuun nähdään se kondis, että se itselläkin parani vielä tosi paljon viimeisenä yönä, niin kyllä sitä kun aamulla silloin heräskin aamuna, niin oli kyllä niin kuin tosi luottavainen fiilis lähteä kisaille. Joo. Miten preppi meni muuten? Oliko paljon ongelmia? Kuinka pitkä preppi sulla oli? Kohonen taisi jotain ohi mennä mulle mainita, että sä olet mennä vähän alemmas jopa kaloreissa kuin mitä viime vuonna. No preppi kesti kokonaisuudessaan 20 viikkoa, ja mutta se varmaan lähemmäs 10 viikkoa paino pysyi aika liki paikallaan, niin kun se lähti siitä niin rullaille alaspäin, mutta ei niin kuin missä vaiheessa se ei tuntunut niin kuin hirmu raskalta. Että olisiko niin kuin, 2-3 viikkoa ennen kisoja, minä jouduin vielä yhden työviikon olla töissä, sitten 2 viikkoa ennen kisoja minä sain huilata, mutta se viimeinen työviikko oli kyllä niin kuin, silloin rupesi tuntumaan, että niin kuin jalka painaa tosi paljon ja se on semmoista selviytymistaistelua, mutta sitten ruvettiin oikeastaan 2 viikkoa ennen kisoja vähän freesailemaan ja jättämään aerobisia tosi vähän sille ja keventämään niitä aamuaerobisia ja kaikkea, niin niin kuin kokonaisuudessaan oli kyllä niin kuin, voisi sanoa tosi helppo preppi, että ehkä 1-2 viikkoa siitä 20, niin oli oikeasti semmoisia, että tuntui, että niin, tämä on todella vaikeaa, mutta siinä huomasi sen, että kun offilla tehtiin asiat oikein ja se suht kireenä oli se kondis, se koko offi ja näin päin pois, niin voisin väittää, että dietillä niin kuin jopa kasvettiin aika paljon, että siinä oli niin vähän loppuunsa sitä rasvaa poltettavana, että varmasti saatiin tehtyä lihasmassaa oikeastaan koko melkein prepia ajan. Joo, eli voimatasot säilyi hyvin treeneissä kanssa, että, niin kuin, että ne ei nyt hirveämmin, tai dramaattisesti alkaa pudonnut nytten, että sä niin kuin tunnet olisi freshiksi. Joo, kyllä ne säilyi ihan loppuun asti. Itse asiassa varmaan 3-4 viikkoinen kiso, ne rupesi vielä nousemaan tosi paljon, että joutui niin kuin ruveta jopa himmailemaan ja varomaan, että ei sitten käy mitään lapsuksia, että tulee hölmöltyä ja niitä kuormia ahmittuu ja hajotettuu paikkoja. Mutta säilyi niinku tosi hyvin ne voimatasot ihan loppuun asti. Että sai kyllä reenit polettuun tosi hyvin läpi. Ja nyt sulla on aika freshi kroppa vielä. Ja oliko sulla nyt matka jatkuu seuraaviin kisoihin? Oliko näin? Joo, alun perin taisi olla suunnitelmissa, että olisi liitto taas, niin kuin viime vuonna se lähetti Italiaan tuonne Amator Olympiaan joukkueen, mutta tänä vuonna liitto ei nyt lähetä, niin minä menen 30.9. Ranskassaan Pro Qualifieri, niin sinne menen sitten omakustanteisesti käymään sen qualifierin. Eikä vajaa kolme viikkoa, joo. Joo, 2,5 viikkoa suurin piirtein. Okei. Ja onko siellä kanssa painokilot yli, onko siellä yli satanen sitten? Joo, tässä on niinku, miten ne paunoissa, mutta se on niinku alle 102 on vielä ja sitten plus 102 on niinku. Joo. Et niinku käytännössä yksi painoluokka enemmän mitä SM:ssä. Niin. Joo, mutta oot sä yli 102 kuitenkin? Kyllä mie meesi, että kyllä mie varmaan saisin väjätettyä siihen allekin 102, mutta ainakin Italiassa huomasi viime vuonna, että siinä alle 102 meitä oli varmaan 25 jätkää ja siinä oli semmoista 15 senttiä lyhkäisempää äijää ja ne painoi 102 kiloa, niin no sen tietää miltä siinä itse näytti sitten rinnalla, mutta siinä plus 102 ei Italiassakaan ollut, niin no Gritso oli siellä, sen kanssa ei olisi hirveästi ollut jakoja, mutta ei siinä sitten ollut kuin 5 oliko muita, niin ne nyt ei sitten loppuunsa ainakaan silloin viime vuonna niin ollut mitään järkyttävän isoja. Että kyllä minä nyt siellä Ranskassa siihen plus 102 menen ja katsotaan mikä on taso ja sen näkee sitten siellä paikan päälle. Joo, antaako ne pro-kortin vain overall-voittajalle? Joo, Ranskassa taitaa olla pelkästään yksi kortti. Että se Italian kisa, se Amator Olympia, se on niin iso kisa, että siellä ne antoi niin kuin 3 parhaalle overallista sen kortin. Niin. Joo, okei. Okay. Joo. Millaiset luottamukset, fiilikset lähtee sen? Onko sinulla nyt, kun saat hyvä boostin tästä luottavaisen fiiliksen niin kuin voiton jälkeen, vai jännittääkö toi? Koska viime vuonna sinulla kävi se vähän semmoinen katto sitä, niin kuin holy fuck, täällä on oikeasti isoja porukkoja, niin
No, en ole asettanut mitään semmoisia paineita tai odotuksia, että lähdetään katsomaan, mikä se on se taso siellä. Ja on se niin kuin itsellä mennyt viime vuodesta eteenpäin se homma, mutta On selkeästi mennyt, selkeästi. Siis harppaus tapahtunut mun mielestä niin kuin kokonaisvaltaisesti. kyllä, mutta se on sitten kysymysmerkki ihan, että minkälaista ukkoa sinne tulee, että sinnehän voi tulla tosi massiivista kaveria, että ei ole välttämättä mitään jakoja, mutta ei sitä koskaan tiedä. Se on aina vähän päivästä kiinni, että mitä, ketä sinne kisapaikalla ilmestyy ja näin päin pois, niin ei osaa niin kuin etukäteen sanoa, mutta ihan niin kuin mukava on lähteä tuota, kun tietää, että nyt tuonne SM:inkin, niin viime vuoteen verrattuna niin kuin sitä tankkauspuoltakin, niin tankattiin puolet enemmän ja 2 päivää pitempään kuin vuosi sitten, että saatiin semmoinen aika paljon täyteläisempi siitä ja isomman näköinen, niin ihan on mukava lähteä sinne Ranskaan niin katsoa, että miltä sitä tänä vuonna sitten näyttää muiden rinnalla siellä. Joo. Okei. Sä oot nyt joka vuosi niin kuin kehittynyt tässä lajin parissa nyt, ja nyt sulla on niin kuin ensimmäinen kunnon voitto, tiedätkö, niin kuin ryminän voitto alla, niin onko sulla jotain visioa, kuinka pitkään sä oot viedä tätä kehonrakennusta, koska sä oot niin kuin edistyt koko ajan, sä menet koko ajan parempaa, sä nyt voitat, ja, niin onko sulla jotain asetetta, että kauan sä haluat tätä tehdä, menet sä kisa kerralla, vai onko sulla joku pro-kortti haaveena, tai haluatko sä niin kuin, mikä sun visio tässä on? No 2018han minä silloin aloitin ja Tonin kanssa ruvettiin silloin heti tekemään sitä hommaa yhteistyössä ja silloin tehtiin tavoite, että 3 vuoden päästä on se eka kisa eli vuonna 2021 ja sitten sen kisan jälkeen niin mie sanoin, että mie en kisaile nyt 2 vuotta, niin Toni sanoi, että ei kyllä siihen kisailet vuoden päästä ja sitten vuonna 2022 saatiin taas vietyä vähän eteenpäin sitä ja nytten tuntuu, että saatiin kyllä vuoteen vietyä niin kuin vielä isompi harppaus eteenpäin sitä. Ja Tässä on oltava keskellä. se Tässä on se hyvä puoli vielä. Ihmiset eivät välttämättä tajua, että se on harppanut eteenpäin koko ajan lihasmassa määrässä, mutta myöskin lavakokemusta saa paljon. Ja se on tosi rikasta, koska vaikka sä olisit helvetin hyvässä kunnossa iso, mutta jos sulla on nolla lavakokemusta, sä voit epäonnistua monessa asiassa sen takia, että sä et ekaa kertaa meet sinne ja se ei ole vielä niin tuttua se poseeraaminen ja se tilanne, tapahtuma ylipäätään. Eli nyt sulla on koko ajan tullut kehitystä fysiikassa, mutta myös lava presence, poseeraaminen edistynyt myöskin tässä. Et se on hyvä puoli siinä, että miksi kisata joka vuosi, eikä vain parin vuoden välein. Joo, kyllä. Sitä minä vuoden tuossa välissä opiskelin sitä teatteri- ja näyttelijän työhommaa, niin sieltä sai kyllä aika paljon sitä kokemusta siellä vaan niin kuin siirrettyä myöskin tuohon kehonrakennushommaan. Mutta joo, siis on minä luonut semmoisia pitemmän ajankin visioita tästä. Ensimmäinen tavoite oli olla menestynein savonlinnalainen kehonrakentaja. En tiedä, onko nyt vielä, mutta Tonilla ei ainakaan sitä SM-kultaa ole, eikä overallia, mutta hänellä on taas pro-kortti, että kumpi se sitten on tällä hetkellä menestynein, mutta se oli oikeastaan ensimmäinen tavoite se Suomen mestaruus ja tuo overalli nyt oli siihen semmoinen kirsikkakakun päälle ja näin päin pois, mutta kyllä se niin seuraava tavoite on siellä kansainvälisellä lavoilla ja sitä pro-korttia jahistaa kovasti, että jos ei nyt Ranskasta tärppää, niin seuraava tavoite on ensi vuoden maaliskuussa. Meinasin tuolla Bangkokissa kisata Pro Qualifierin, että talveksi lähden sinne reissun päälle ja on siellä useamman kuukauden valmistautumassa siihen kisaan ja niin päin pois. Mutta ensi maaliskuun jälkeen olisi ehkä tavoite, että niin pien semmoisen 2 vuoden oikeasti kehitysjakson, että yritän takoa sitä lihasta niin kuin mahdollisimman paljon ja opetella sitä hiilarin syöntiä entistä enemmän, että viimekin talvena kyllä kehityttiin, mutta mahdollisuus olisi omasta mielestä ollut kehittyä ehkä jopa vielä paljon enemmän, että olisi vaan saanut upotettua sitä ruokaa enemmän sinne koneeseen, että näin päin pois. Mutta olen meidän laskeskellut, että minulla on roppa aika freesi, ainakin tällä hetkellä ei ole loukkaantumisia. Tuntuu, että elimistö rullaa aika hyvin, veriarvot on koko ajan kondiksessa, niin olen minä miettinyt, että minä saatan jopa vaikka sen 10 vuotta vielä tehdä ja minä voisin olla silloin lähemmäs 4-5-osanakin vielä elämäni parhaassa kunnossa tässä kehonrakennuksessa. On tämä niin kuin sen verran
kiehtova juttu ainakin tällä hetkellä, tuota, niin on niin kuin pitemmän ajan tähtäimiäkin. No niin, eli ei tarvitse pelätä, että sä vaihtaisit lajia tai siirtyisit pois, että me saadaan tsempata sua nyt kansainvälisissä kisoissa edustamassa Suomea. Ja olisi se toki mageeta mun mielestä tälleen niin kehonrakennusfanina, että Suomeen tulisi vaikka niitä pro-kortteja enemmän, ja me nähtäisiin siis pro-kisoissa suomalaisia, että okei, meillä on no, Toni-kisa ensi vuonna, ja tota, meillä on klassikin puolella sitten Pekkaa ja tätä Niklasta, ne ei nyt ole vielä kisannut, mutta mä niinku odottaisin, että mun mielestä olisi tosi siistiä, että siellä kilpailulistassa olisi aina yksi suomalainen, tiedätkö, jota voisi vähän niinku tsempata, ja jonka takia haluaisin myös katsoa enemmän niitä pro-kisoja tai kansainvälisiä kisoja ylipäätänsä. Että kyllä, mutta Suomessa vaan valitettavasti tällä hetkellä ehkä tuohon kehonrakennuksen puolelle niin aika vähän on sitä repertuaaria, mistä vois sinne tota kehonrakennuksen pro-puolelle mennä. Niin, ainakin mitä nyt, ei tuolla SM-missäkään nyt sitten, no ei nyt ihan älyttömän tarkkaita line-appeja, mutta oliko siellä sitten loppuunsa paljonkaan semmoista nuorempaa sakkia, kenestä voisi kenties. No Joensuusta voin sanoa, että on erittäin lupaava ja nuori tämä Hirvosen Leksa, 26-vuotias. Ja tällä hetkellä nyt oli SM3 tuossa raskassa. Että hänestä, jos vaan on mielenkiintoa ja aikaa tehdä, niin mies on vielä syöpi kuin hevonen, niin ei jää siitäkään kiinni. Niin hänestä voi tulla tuota, niin kyllä aika monen lihaskimppu jossain vaiheessa. Mä odotan, että sieltä tulee tietysti joku semmoinen uusi savolaisen makeen tyyli 20, silleen mitä vittua, tiedätkö, että jossain vaiheessa joku, tiedätkö, vähän samalla tavalla teppastelee lavalla johonkin SM, kun Siivosen Mika, tiedätkö, kaikki on se, kuka vittu toi on, tiedätkö, niin kuin, että joku tulee vaan vitun nuori, ihan törkeä ihan geenifriikki, tiedätkö, mä odottaisin semmoista, että se on siistiä, kun sellainen hahmo taas tulisi tähän, mutta semmoisia superlahjakkuuksia, niin tuota, no on muutama, joiden nimiä en halua sanoa tähän. Mutta sekin taas on, että monilla voi olla niitä lahjoja nuorilla kavereilla, mutta ne, onko ne valmis sitten käytännössä niin kun lyömään sen all in, mitä niin se vaatisi? Että no tätä mä vähän niin kuin ajoin, että tuossa on yksi kaveri, joka on semmoinen superlahjakas suomalainen, mutta se taas ei pää ihan niin kuin tekee kaikkea muuta. Niin. Se on pelkästään se, että sulla on talenttia, niin ei vie sua pitkälle tässä lajissa, sun täytyy silti olla erittäin särmä ja pitkäjänteinen ja olla semmoinen että niin kuin visio, että mihin asti sä haluat päästä. Että tämä ei ole semmoinen laji, että no kokeillaan hetken aikaa, vaan tähän vaatii aikaa, että tätä joutuu tehdä pitkän aikaa. Sullahan oli enemmän taas sitä voimamiespuolta pohjalla, niin kauan sulla meni siitä pohjakunnosta tavallaan transformoida itsesi jokseenkin, niin kun, eikö nyt saakaan näyttää kenemmän kehonrakentajalta? No joo, silloin 2018 kesällä niin aloitin sitä kehonrakennushommaa, mutta sanotaanko vuoteen 2021 kisaa silloin ekaa kerran, niin sinne se 3 vuotta, niin ne reenit oli kyllä niin kuin, ei ne osunut sinne minne piti, että se niin kuin pääkoppa ei antanut periksi sitä, että niitä painoja pitäisi puottaa puolella ja hakkea se tuntuma sinne lihakseen, että se piti vaan saada sitä linttiä sinne tankoon ja niin päin pois. Ja milloinhan me sitten kävin, me kävin muutamia reenejä Savolaisen Markon kanssa siellä Oulussa tekemässä, niin silloin sitä rupesi niin kuin vähän iskostua sinne päähän, että ehkä tässä jotain pitäisi niin kuin tehdä eri tavalla. Mut nyt voisin oikeastaan sanoa ensin, tai niin kuin viimeisin niin kuin vuoden aikana ne on oikeasti vasta niin kuin ruvennut osumaan ne reenit sinne kohteeseen, ja sen niin kuin huomaa etenkin selkään on tullut tosi paljon, ja käsiin ja takareisiin. Niitä on kyllä kaikkia priorisoitu vähän enemmän, mutta ehkä nyt alkaa näyttää siltä, että voisi niin kuin vähän näyttää kehonrakentajalta enemmän kuin voima. Ehkä sitä jo viime vuonna vähän näytti, mutta se ensimmäinen kisavuosi niin oli se semmoinen aika kuivan kesän oraava. Mutta Joo, mutta sä niin kuin näet tavallaan, että sun kehitys nyt se on niin kuin harpanut koko ajan enemmän, että se kehittyy tavallaan nopeammin kuin ennen, kun sä oot oppinut nyt tavallaan siirtyä sitä voimaa alusta kehonrakennuksen puolelle. Se jättää meille paljon mielikuvitusvaaraa nyt, että mihin se sun fysiikkasi tulee etenemään. Että, niin kuin me ainakin fanitetaan siinä mielessä, että se on kiva seurata nyt, kun äijä menee tuolla ja toivottavasti menestystä tulee. Ja olisi se hienoa, jos se pro-korttikin sieltä napsahtaisi sulle sitten.
Joo, kyllä minä olen nyt laskelmon, että nyt viimeisen vuoden aikana on tullut sitä kehitystä, niin kuin ehkä voisin väittää jopa melkein enemmän mitä 4 edelliseen vuoteen, että sitä on niin paljon paremmin osunut ne reenit tosiaan kohteeseen. Ja nyt taas näkisin, että tulevan vuoden aikana tästä eteenpäin, niin se kehitys tulee olemaan niin vielä enemmän, mitä se oli tästä vuosi taaksepäin, että sen verran taas tehdään asioita paremmin ja paremmin ja paremmin ja motivaatio on varmasti enemmän ja näin päin pois, niin jännä nähdä mihin sitä pääsee taas vuoden päästä. Sä olit viime vuonna, vai onko se tämän vuoden puolella, tuolla Taikuissa lomalla, eikö niin, kanssa? Joo, olin siinä vuodenvaihteessa, olin 3 kuukautta silloin. Ja sä tykästyt siellä olemiseen niin paljon, että sä haluat mennä tavallaan kisaakin sinne, että menet lomalle ja sitten kisaamaan. Niin mites siellä, kerro siitä vähän, että millä siellä on erilaisuuksia, mahdollisuuksia treenin suhteen? No joo, itse asiassa viime reissulla minä olin ensimmäiset 2 kuukautta, minä olin melkein, tai olinkin hotellissa ja söin käytännössä lähes kaikki ruuat niin kuin ulkona, että ruokahan siellä on niin kuin tosi halpaa. Ja no viimeiset 5 viikkoa oli semmoinen kondokämppä, missä sitten kokkailin jonkun verran itsekseen ja näin päin pois. Mutta on se, niin kuin se halpa ruoka, jos miettii kanakiloa alle 3 euroa kaupassa, kunnon jytky, rintafilettä ja riisiä nyt ei maksa mitään ja näin päin pois. Ja onhan siellä semmoinen niin kuin tosi stressitön ja lepposa fiilis koko ajan. Ja itse uskon paljon siihen, että niin kun siellä pystyt mahdollisimman stressivapaasti elämään ja olemaan, niin myöskin siellä kehityt siinä hommassa, mitä ikinä teetkin, niin paljon paremmin. Ja sitten tuli ystävystyttyä siellä muutamiin hyvin tyyppeihin. No oikeastaan Tonin kautta tutustun tuo yksi Janne, se on Ruotsista kotoisin, asuu siellä Pattajalla, niin hän lupasi ja halusi, että nyt jos menen, tai niin kun menen ensi talvena sinne valmistautumaan siihen kisaan, niin hän sanoi, että hän voi niin kuin joka ikisen reenin tehdä miukkaan ja kimpassa samat reenit, niin sekin on semmoinen iso plussa siihen homma, että tässä Joensuussa aika pitkälti tulee melkein jopa yksin reenailtu, että aika paljon perheellistä porukkaa, niin eespäin kaikilla omia aikatauluja, niin ei niitä saa oikein aina satuteltua ja näin päin pois. Ja on siellä, sanotaanko tuosta lokakuusta eteenpäin, niin aika hullu pitää olla, jos ei enemmän pidä siitä Taimaan ilmastosta kuin Suomen ilmastosta. Joo. Onko siellä sit, kuinka kuuma treenata, onko siellä niin salit ilmastoitu ja onko siellä ne salilaitteet ok, onko vaikea löytää hyvää salia siellä? No itse reenasin paljon siinä Muscle Factorilla, se on aika uusi sali, onko se joku 3 vuotta vanha siinä Pattajalla. Siellä ei ollut ilmastointia, mutta se on tosi iso ja korkea halli ja siellä on tämmöiset isot kattoropellit ja laitekanta ihan ok. Ei ollut kyllä mitään uusimmasta päästä ne laitteet, mutta oli niin kuin kaikki tarvittava ja itse asiassa aika paljon ne hommas uusia laitteita, just kun olin lähdössä reissusta kotiin, niin tuli sinne ja siellä on tosi paljon kansainvälistä lomailijaporukkaa reenaamassa ja sitten on paikallisiakin niin kuin tavoitteellisia fysiikkalajien edustajia. Että siellä on semmoinen aika tietyllä tapaa hyvä ilmapiiri reenata, mutta kyllä se siellä pitää niin kuin huomioida, että onhan siellä niin kuin helvetin kuuma ja nestettä kuluu ja koko ajan joudut sitä nesteytyksestä huolehtimaan, että ei siellä voi niin kuin oikein tai ei ole järkeä mitään älytöntä SST-treenitekniikkaa lähteä sinne tykittämään salille ja näin päin pois. Kyllä se hyvin pitkälti niin kuin hyvin semmoisia lyhyitä ja ytimekkäitä reeniä, että suoria sarjoja niistä muutamista sarjoista niin mahdollisimman paljon yritetään saa irti. Niin vähän niin kuin D-hitti tyylistä. No, vähän tämmöistä jeitsin tyylistä, että se niin kuin siihen ilmastoon kyllä sopii paljon, että ei siellä voi niin kuin sanotaanko semmoinen 3 varttia maks tunti, niin aika hyvä reenin pituus. Joo, mulla on sama siis, kun mäkin elän lämpimässä maassa, niin no silloin kun täällä on kesä, niin se on ihan, ei mennä aurinko, silloin kun aurinko on ylhäällä, että joko sitä aurinkolaskuaikaa tai ennen kuin aurinko nousee, mutta aurinko nousee niin aikaisin, niin aina ottaa sitä aurinkolaskua, sitten lämpötila tippuu muutamat asteet. Sitten tuommoinen propellituulet, mikä mulla on tuossa takana hurissa nyttenkin, niin sellaista rahaa vähän perässä ja vähän nopeampia reenejä toki myöskin, että se paetaan ihan liittimärkä silti. Mutta sitten taas
talvella, kun täällä on, niin sitten taas on selvinnyt ihan päivälläkin välitreenaa. Mutta nyt kun me muutin ja toi sali muutti, niin kyllä mä luulen, että sun pakko laittaa se ilmastointi. Täällä on vielä kuumempi kuin mitä siellä edellisessä paikassa. Että jotta vaan pystyy reenaan, niin pakko varmaan laittaa se ilmastointi käyntiin. Oli siellä itse Pattajalla oli yksi semmoinen uusi sali, missä oli niin kuin ilmastointi. Että voi se olla, että niin kuin, ensi reissulla, kun menee valmistautumaan niin tiettyjä reenejä ihan fiksu käyvän välillä tekeekin siellä ilmastoidussa salissa. Että, on siinä onneksi semmoinenkin mahdollisuus sitten. Joo. Ja tämä kisa oli, siis on ihan Pro Qualifier NPC-kisa? Joo. Okei. Okay. On maaliskuussa, ainakin tänä vuonna se oli silloin. No minä just kerkesin viikko ennen kuin se kisa oli, niin lähteä Taimasta silloin kotiin. Mutta se oli, oliko tänä vuonna joku maaliskuun toinen tai kolmas viikonloppu niin Bangkokissa. Niin. Joo. Onkohan siellä paljon sitten ulkomaalaisia vai onko ne kaikki niin kuin aasialaisia, koska kyllä länkkäreitä aika paljon kumminkin Taimassa. On siellä jonkun verran on länkkäreitä, mutta sitten no, tänä vuonna katsoin sen overall-voittajan, niin kiikun kaaku olisi voinut olla itsellä jopa tänä vuonna jo chanssi se kortti sieltä napata, niin, mutta katsotaan ensi vuonna, että mikä tuleman pitää, ellei sitten narta jo nyt Ranskasta sitä korttia, mutta katsotaan. Eikä tämä, pelataan semmoista teoreettista peliä, että sanotaan nyt, että sen napsahtaisi sulle se aika nyt Ranskasta. Niin mitä sitten? Pihviä pitää varmaan vähän takoa lisää, ollaan samaa mieltä siinä. Mutta joo. Kauan sä uskoisit, että siinä sulla menisi, niin kun, tai vaihtaisitko sä jotain, vaihtaisit sä metodeja jotenkin, tai vaihtaisit sun elämän tyyliä, että panostaisit siihen enemmän, tai miten, millä tasolla sä ottaisit sen vastaan, jos se pro-kortti nyt tulisi, miten sä tekisit eri tavalla? Kyllä minä varmaan pitäisinkin siihen sen yhden välivuun, että tekisin sen 2 vuotta pihviä ja saisi semmoisen oikeasti pitkän semmoisen kehityskaavasi, että ja oikeasti niin kuin sitä ruokaa niin kuin mättäs reilusti. Että ehkä viime talvena se kesti liiankin kireenä jopa se kondis, että niin veikkaisin, että jos vähän enemmän syönyt, niin olisi voinut sitä pihviä tullakin jopa vähän enemmän, mutta ehkä se on se suurin, että pitäisi sen yhden välivuoden kisailusta ja yrittää sitten 2 vuodessa tehdä sen verran pihviä, että olisi niin kuin edes jollain lailla chanssi siellä pro-kisossa näyttää joltakin. Ja koko ajan minä olen niin kuin yrittänyt tässä elämää kyllä rakentaa niin kuin tälläkin hetkellä aika paljon siinä onnistunutkin, että niin kuin se pyörii sen tämän kehonrakennuksen ympärillä. Että niin tämä olisi se ykkösjuttu, mitä pystyisi niin kuin tekemään suht täyspäiväisesti, mutta tällä hetkellä käyn kyllä tuolla kaivoksella joka toisen viikon töissä, että nyt hetki pitää ainakin tälle vähän kerätä kassaa, niin on sitten mahdollisuus taas toteuttaa sitä harrastamista vähän vapaammin. Miten se näyttelypuoli, onko sinulla siitä mitään niin kun ajatusta vielä jatkaa sitä hommaa vai onko se haudattu? No vuosi sitten, olisiko se kesäkuussa, kun loppui se koulu, minä olin sitten kesän, olin tuolla itsellä niin kuin kesäteatterissa näyttelemässä, mutta ei ole sen jälkeen, ei ole. On jotain yksittäisiä pikkumainosjuttuja voinut olla, mutta sekin on niin uutta ja se on etenkin henkisesti ja myöskin fyysisesti aika vaativaa se teatterihomma, että se on tähän kehonrakennushomman rinnalle, niin se on... Se on aika niin kuin kuluttavaa, voisi sanoa. Ehkä mieluummin nyt näkisin, että panostan tähän kehonrakennushommaan niin kuin kaiken mahdollisen. Ja sitten jos jää sitä luppuaikaa, niin käyttää sen mieluummin siihen palautumiseen, kun lähtee liikaa tunkemaan niin kuin asioita rinnakkain. Että, se on monesti, jos liikaa tunget niitä asioita rinnakkain, niin se voi olla monessa asiassa hyvää, mutta siusta ei tule missään asiassa niin kuin parasta. Joo, tämä on yleensä sanon monelle, jotka sanoo, että miten mun kannattaa tehdä näitä mun nyrkkeilytreenejä tai MMA-treenejä tämän vodauksen ohella. Mä sanon, että sä tulet olemaan molemmissa paskaa, jos sä teit molemmin. Et sä voi mennä potkimaan jalkareenin jälkeen. Niin kuin, etkä sä voi mennä painimaan, jos sä oot treenannut penkkiä edellisen päivän. Sun menee rintapoikki. Se on selvää, että mitä siinä tulee tapahtuu. Niin kuin, että
Et sit sä nyt jarruttaa, niin sä boidaus treeneissä ja sen palautumisen suhteessa, vaan jarruttelet molemmissa koko ajan. Että se on vähän sellainen surullinen. Kaikki työkin tavallaan, sekinhän on se taitolaji tässä, että sä osaisit tehdä työtä sillä, että se ei kuluta. Niin kuin säkin sanot, että sä oot joka toisen viikon siellä töissä ja toisen viikon sitten lepäilet, niin kuin, että sä saat tehtyä duunin ja elannon ja kaiken se tarvittava tähän kehorakennukseen ilman, että sä väistät sun kroppaa, jotta sä pystyt palautumaan. Niin sekin on jo vähän niin taitolaji tässä podauksessa niin sanotusti. Kyllä, no, on se niin kuin itsellä tuo työnkuva tai niin kuin työkeikat, se tehdään se 7 päivää töitä, niin tehdään 80 tuntia, eli käytännössä 2 viikon tunnit ja siihen reenit päälle, niin on se toisinaan niin kuin aika helvetin rankka se työviikko, mutta tuota, ei sitä pentuna, kun ei paljon koulukirjat kiinnostanut, niin nyt tehdään tälleen sitten. Mutta tuota. Mutta tykkään kyllä sinänsä sitä työstä, että se on niin kuin positiivista, että ikinä ei vituta lähteä töihin ja meillä on tosi hyvä työporukka ja näin päin pois. Niin joo. Se on tosi tärkeä juttu. Joo, työporukka tai ylipäätään porukka ympärillä niin vaikuttaa niin vahvasti. Jos muista esimerkiksi armeijassa oli joskus ihan paskaa, mutta sitten kun siellä oli hyviä ja yhdessä siinä samassa paskakasassa, niin kyllä sitä vaan yhdessä naurettiin silti, tiedätkö, että no tässä nyt sitä sitten vittu ollaan. Että niin kuin, että Se vaikuttaa tosi paljon. Hei, kiitos Mika. Mä haluan toivottaa sulle tosi paljon tsemppejä sinne Ranskaan. Mä tuun seuraavalle striimistä. Vähintäänkin yritän olla siellä messissä tällä yleisön puolesta. Toivottavasti voitat tai menestyt. Tai sanotaan, että toivottavasti tuut ainakin taas parhaimmassa omassa kunnossa. Ehkä se on semmoinen tavoite. No siinä. Se on tärkeä asia. Ja ei mene huonompaa kuntaa kuin edellinen kisa. Niin. Ja mitä nyt sulta kuulin, niin aika freshiltä vaikutat ja hyvissä oloissa oot. Hei, loppukysymys tää vielä. Tuliko tällä kertaa kisojen jälkeen itkua? Just ennen kuin aloitettiin podcastin, niin editoin video, niin on siinä varmaan 10 minuuttia sitä pillitystä, että julkaistaan varmaan tuossa tänään tai huomenna. Niin, hei, käykää katsoa. Mika YouTube-kanava näkyy tuossa ruudulla kanssa, niin käykää seuraamassa ja heittämässä kommentteja, mutta tässä on toinen tosi aito kaveri, että hän ei tunteita ole piilotettu, että jos tulee itku videon aikana, niin sitä ei saatana sitä editoida pois, niin kuin, että se jätetään siihen ja sen aitous ja ne tunteet näkyy, koska mä muistan, kun mä katsoin just samankaltaisen videon ennen viime haastattelua, just ennen, silloin, oliko se vuosi sitten, joo. Niin, se voi olla 2 vuottakin sitten, en ole ihan varma. Eikä se, on se mahdollista, että se on 2 vuotta, en ole ihan varma. Mutta anyways, niin joo, aitoa video on siellä ja tuutte oppi treenaamisesta varmasti Mikan YouTube-kanavalta, eli laittakaa se seurantaa, seuratkaa Instagramissa, käykää tsemppaa sitä kumminkin edustamassa Suomea niin sanotusti kansainvälisissä kilpailuissa, eli pidetään Mikalle paljon peukkuja. Onko sulla jotain viimeisiä tervehdyksiä, kiitoksia sponsoreille tai tämän kaltaisille? No joo, kaikille sponsoreille kiitoksia. En varmaan tähän hätään muista kaikkia ulkoa, niin sanotaan nyt vaikka sponsoreille kiitoksia ja Tonille kiitoksia valmennuksesta ja Mutsille terveisiä. No niin, jeppistä. Kiitoksia, olla koodissa. Kiitoksia. Voi.